Thank you.
Lukon kolmas maali. Maalintekijä numero 21 Alvar Salminen. Syöttäjät 94 Leevi Kilpi ja 27 Juuso Salo. Aika 45.39. Lukko numero 81, Leevi Hermanni Mäkinen, 2 minuuttia, syy koukkaaminen, aika 46.45. Surprenant comme le volet au fiche. Du coup j'ai un peu tard quand je rentre piche. On dirait un sort quand je dis mon bon riche. Tout au bout je suis plus sur l'air. Tout au bout j'en ai
refrain tu le connais par cœur, parce que ça fait. Non t'as pas besoin d'être chanteur, parce que ça fait. Lukko numero 61, Nikolas Pietsalo. 2 minuuttia, syy kiekko katsomoon, aika 47:15. Joukkueet täysilukuiset. Parce que ça fait... Ässillä liikaa pelaajia kentällä. 2 minuutin rangaistuksen kärsii numero 33. Oskari Laaksonen, aika 49:15. Siihen aika lisää. Thank you.
Lukon neljäs maali. Maalin tekijä numero 81, Leevi Hermanni Mäkinen. Syöttäjät 94, Leevi Kilpi. Ja 8, Vili Pulakka. Aika 50.00. Maali oli ylivoimamaali. Nikolas Pietsalo,
2+10 minuuttia, päähän kohdistuva taklaus. Aika 52:27. Joukkueet täysilukuiset.
Lukon viides maali, maalintekijä numero 8, Vili Pulakka, syöttäjä 22, Santtu Tätilä, aika 56.39. Ja samassa ajassa pelaaja numero 22, Santtu Tätilä, 2 minuuttia, syy väkivaltaisuus. Kolmannen erän 2 viimeistä peliminuuttia. Joukkue täysilukuiset. Maalivahtien torjunta kolmannessa erässä. Ässät, Juho Haapala, 10 torjuntaa.